Tässä nyt mennään tuota niin edestakaisin. Ruijan polkua mennään nyt. Mennään väärään suuntaan tästä. Tässä vähän. Katsellaan se menee tuosta toiselta puolelta tietä. Alkaa tuonne. Luulimme, että tuosta pääsee joku alikulku, mutta se onkin puro. No. Täältä se menee Ruijan polku. Joo, tosiaan tänään lähdetään retkeilemään tänne. Osittain mennään tätä Ruijan polkua nyt alkuun ja siellä on laavu tossa jonkun matkan päässä ja sitten sieltä vähän eteenpäin ja sieltä mennään tuonne Niilanpään porokämpälle ja sieltä takaisin. On vähän tämmönen lyhkäsempi retkipäivä tänään, ehkä joku 15. Sitä luokkaa varmaan tulee. Nää on nämä vanhat ruijanpolun merkit. Hienot viitat, vanhat viitat. Tässähän se olikin laavu heti. Se olikin näin likellä. Ei tästä ollut matkaa paljon mitään tuosta. 870 metriä tuosta parkkipaikalta tänne matkaa. Komealla paikalla on laavu kyllä. Vesipaikka on heti siinä ja eikä täällä ole ketti. Kaasu jätetty tänne ja tässähän on kaasu. Tämä onkin aika rauhallinen tämä Ruijan polku. Ei täällä ole ketään tullut vastaan. Tuossa laavulla oli muutama retkeilijä. Ei hänekään sinne laavulle jäänyt, mutta eivät sitä ohitti. Hienon näköistä maisemaa. Näitä paksuja mäntyjä tässä siellä täällä ja kelopuita ja Lapin ruskaa. On kyllä paksu.
Siinä on mittaa kelolla, hieno kelo. Kos pysynyt pystyssä vaan, se on hienompi. Onhan nämäkin hienoja kuin nämä. Luonto tekee omat taideteoksensa. Hienosti kiertää toi oksa tuossa. No se on, tulee kestävämpi täällä, kato lapiolosuhteet, se kiertää tuon. No sen takia, että tulee kestävämpi puu. No siitä syystä, että se kestää täällä olosuhteet. Se on tämän oksan varassa tämä. Jossain vaiheessa se lahoaisi rysähtää, että älä pistä leiriä tuonne. Kyllä se tuossa on niinku. Tuosta se on, kun se tuo romahtaa, se romahtaa alas. Ei telttaa kannata leiriä perustaa tuonne. Voi se pysyä siinä vielä 40 vuotta. Katsotaan, käydään joka vuosi katselemassa tätä, että onko se lahon. Tultiin tähän risteykseen. Ruijanpolku jatkuu tuonne suoraan. Ja tästä mennään tänne vasemmalle suuntaan. Tästä pääsee Niilanpään porokämpälle tästä vasemmalle. Se on Niilanpää tuolla ja tuolta löytyy Terävänkivenpää tunturi tuolla. Viimeksi tulin tuolla, täällä kun kävin täällä päin reisussa, niin tulin tuolta kautta takaisin tuonne porokämpälle. Ruska alkaa hiipumaan. Lehdet alkaa tippumaan koivusta. Alkaa ruska olemaan kohta ohi. Alkaa. Lehdet tippuu. Ainakin täällä, täällä ylempänä lähtee lehdet. Seuraavaksi onko se sitten vuorossa talvi. Ja siihen ei ole. Mitä tämä tarkoitin toi? Joo, se on toi rautalammalle. Tuosta pääsee. Tulee se sieltä sitten siihen. Samaan. Rautalamman tielle. Tulee, samaan se tulee. Suomun latvalle pääsee ja suomun ruoktuun, ja että se vaan menee sitten oikealle tuosta. Nyt pääsee kahta polkua myöten tuosta. Toinen menee oikealta, toinen menee tuosta vasemmalta. Pitäisi tuolla käydä ja tuolla ja tuolla ja joka paikassa täällä mä olin käynyt nämä tästä nämä muut lähitunturit tästä on tullut vallotettua jo.
muutamaan kertaan. Sääriselkeä, mutta siis tarkoitan tuolla kannipään. Oikastiinkin tästä vasemmalle pois tuosta turistipolulta. Sivakkalaksu. Vähän kosteita on tässä. Se ei nyt meitä haittaa, kun meillä on hyvät saappaat. Suota on Sivakkalaksu. Sivakkalaksu. Ei laakso, vaan laksu. Mikäs niin seuraava, mikä se seuraava sivakka tuossa oli? Tulee kohta. Siinä on joku kämpäraato. Tässä portaat. Kop, kop, kop sisään. Tästä astuin sisään. Ihan komealla paikkaa ollut kämppä.
Tämä muuttuu koko aika. Nämä uomat. Sarjassamme puunhalaus 121 osa. Osa 121. Puunhalaus, onko se skorade? No niin. Nyt otetaan halausote. Eikä yllä. Venytä käsiä. No jäähän siitä nyt vielä 20 senttiä. Joo. Olen sitten venyttänyt käsiä ihan reilusti. Ne. Aika mahtavaa. Miksi et venyttänyt? Moi. No moi. Moi. Vähän tuli sillä lailla vai? Kesälläkin, mutta nyt varsinkin eri väristä. Reissu on tehty ja kilometriä tuli 12,73. 3 tuntia, 4 tuntia. 4,2 liikekeskimäärin.